No niin, pitkästä aikaa se on MR-late 33 tässä, terve taas ja ihmetelette varmaan, että missä paikassa ollaan, niin joo. Päästiin junan sisään, eli täällä junan sisällä mennään, kyllä. Ja tää ei oo siis mikään häks, vaan ihan nyt päästiin tänne, joo. Ei oo häks. Mä en tarvita sua enää. Noniin. Eli tänne sisälle pääsee, kun sä kiipeät tohon nokkapellille. Ja alat vetämään, pistät inventorin auki. Ja alat vetämään snacksei. Ja oot tossa päällä. Ja vedät snacksei tarpeeksi. Sit varmaan ihmettä, että mitä täältä pääsee pois, kun tää tämmönen. No. Hyvä kysymys. No. Seinän läpi ei pääse. Vaan silleen, että sä menet tätä seinää vasten. Painat kolmio. Niin se, ei kolmio, kun siis neljä. Niin se kiipeä tuossa noin katon läpi. Ja takaisin sinne pääsee tällä nokkapellillä. Nokkapelli, vittu. Näin. Tää auki, inventori. Ja sitten täällä, missä tää olisi snacksit? Ei tämä ainakaan. Tää on huono, kun tää mun juttu lagaa silleen. Ja oot, mitä tässä? Tuossa. Just. Joo. Ei oo toi ainakaan. Tuossa inventory. Ja sit. Eikö oliks näitä? No, ei. No, tässä on näitä. Niin alatte vaan vetelemään ihan tästä näin vaan. Menet tuohon lähelle ja alatte vetää snacksei. Niin näin. Ja junan sisällä ootte nyt. Ei oo häks, mut mä luulen, että Rockstar poistaa tän jo kohta. Siinä oli tämän videon ainesosa, eli miten päästä junan sisällä. Joo. Eikä mulla oikeastaan muuta sitten ollutkaan tässä. Voi vittu, panoksikin ollut. Joo, eli siinä olisi tämänkertainen video melkeistä, mut voisin sitten jotain vähän hölmöillekin tuolla. Että, joo. Kyllä Rockstar osaa homma. Noniin. Joo. Ok. Toi. Muistakaa pistää kanava tilaukseen ja jos tykkäsitte videosta, niin pistäkää tykkäyskin mielellään. Jos ette tilaa, niin tykääkää ihmeessä. Ja joo. Täällä on muitakin. Joo, mennään morottaa tuota 500-levystä. Ei oikein syy. Nimi tosiaan. Njau. Joo. Eli Raksalla mennä taas jälle. Niin. Ei päästä tosta. Pienseks teidän jostain sisälle? Tosta. En mä uskalla mennä tosta, kun siis voi kuolla. Mennään kiertoreitti. Toi. Joo. Mainostan myös Lani-kanavaa tässä samalla, että hän toi kuvaa, ei enää Hearthstonea kuvaa, mutta Paladinia.
Paladins, no miten se lausutaan, ihan sama. Joku Paladini kuitenkin. Hän pelaa semmoista peliä, niin käy oikein tykkäämässä sieltäkin kanavasta. Ui jumalauta. Tota mä en hoksannut tossa noinkin käydä. Nja. Vittu. Skills. Ja antaa olla. Sitten toi tän temppu. Jos pystytään. No vittu. Auko, toi kusi. Koska mun olisi pitänyt päästä tosta tuota tolppaa ylös, mut se nyt vähän niinku jäi. Ja tähän faili on aivan loistava lopettaa, eli ei. No voi jumalauta. Kuitenkin. Nyt tähän on hyvä lopettaa. Pistäkää tykkäys ja kommenttia. Ja pistäkää kanava tilaukseen. Kiitos. Ai nyt turis.